Pinnan alla podcastin vieraaksi on saapunut nainen, joka on hyvin hyvin monelle tuttu muun muassa eri televisio-ohjelmista ja kiinteistövälitysbisneksestä. Hän on myös herättänyt jonkun verran kohuja ja noussut niistä aina ylös. Tervetuloa Pinnan alle, Kaisa Liski. Kiitos. Alkuun tämmöinen ehkä vähän typerä kysymys, mutta mitä sulle kuuluu tällä hetkellä? Mulle kuuluu vähän liikaa. Että mä täytän tammikuussa 51 vuotta ja täytyy sanoa, että ikinä mulle ei ole ihan näin paljon kuulunut kuin tällä hetkellä. Että pyöritys on nyt kova ja eikä välttämättä kaikki niin hyvääkään. Mennään ihan alkuun, todellakin ajan alkuun. Eli mennään ihan sinne, kun Kaisa oli vielä pieni tyttö. Sut tunnetaan tämmöisestä niin kuin tosi tarmokkaasta asenteesta ja tämmöisestä päättäväisyydestä ja periksiantamattomuudesta. Ootko sä ollut aina sellainen? Kyllä mä varmaan olen ollut aina sellainen. Mä muistan siihen johonkin 5-6 vanhaan asti tosi hyvin asioita. Tai tietysti nyt, kun mulla on 3 omaa lasta, niin sitä voisi kuvitella, että jos semmoisista asioista, jotka sä luulet muistavasi hyvin, että jos niistä on vuosien varrella paljon puhuttu, niin se mielikuva tulee muistamisesta siitä. Mutta kyllä mä luulen, että mä muistan hyvin, ettei niitä ole tarvinnut toistella tai kavereiden tai sukulaisten kanssa jutella. Eli ne mun oikeat mielikuvat ja muistikuvat on niistä hetkistä usein, kun mä oon ollut paljon yksin pienenä. Niin, muistan pitkälle ihan sinne 5-6-vuotiaaksi tosi hyvin. No jos puhutaan tästä lapsuudesta ja kasvamisesta, niin sun oma tausta on aika erilainen kuin monella muulla. Niin miten sä kuvailisit, millainen sun lapsuus oli? Mulla oli aika onnellinen lapsuus. Mä en tiennyt mistään muusta. Ja se siinä, mä oon usein sanonut sitä, kun mä oon siitä puhunut, niin kertonut, että kun sä et tiedä jostain paremmasta, niin sä oot ihan tyytyväinen siihen, mitä on. Ja mä olin varmaan lähempänä 10, kun mä aloin oikeasti tajumaan sen, että se on huomattavasti erilaista. Kyllähän mä aina kauheasti halusin, että mullakin olisi ollut molemmat vanhemmat ja olisi edes se toinen ollut kotona ja olisi ollut tarvetta, olisi ollut ruokaa, lämmintä ruokaa ja muutakin kuin ylähuuli leivän päälle. Et se olisi ollut tosi makeeta. Olisi ollut hienoa, että meilläkin olisi leivottu. Ja eniten mä muistan, mä olen 6-vuotiaan mennyt kouluun, niin mä muistan sen, kun kavereilla oli äidit kotona koulun jälkeen ja siellä oli jotain pullaa tai lettuja tai jotain. Se oli aika superia. Meillä ei ollut koskaan. Meillä ei ollut äiti koskaan koulun jälkeen kotona, mutta se, että en mä oikeasti pysty sanomaan, että mä olisin kokenut olevani silloin onneton, vaan ne on ollut asioita. Mutta sä mainitsit tuossa heti alussa, että sä muistat, että sä oot ollut paljon yksin. Miksi sä oot ollut paljon yksin? Mun äiti oli yksinhuoltaja ja teki sellaista toimittajan työtä tai sen tyyppistä oli telkkarisduunissa ja oli paljon reissuissa ja ei tietenkään, en mä yötä myöten ollut pienenä, mutta oon mä ollut illalla tosi pitkään yksin kotona ja mä muistan, kun mä kaipasin tietysti kauheasti ja odotin ja joskus vähän pelkäsinkin. Ja sitten ne muistikuvat just, mitkä tulee siitä, kun sä oot ollut pienenä yksin, niin nehän on sellaisia, ne on vähän pelottavia, mutta mä muistan, että mä en pelännyt välttämättä niinkään paljon sitä yksinoloa, vaan sitä, ettei se äiti tuu ollenkaan takaisin. Ja mä kyllä tunnistan semmoisen tuskan vieläkin, sen pystyy tuntee syvällä, miltä tuntuu. Se tuntuu joka solussa, kun on pelko jäädä ihan kokonaan yksin. Mä oon lukenut jonkun verran sun taustoista ja menneisyydestä ja se, mitä mä olen lukenut sun esimerkiksi äidistä, niin se on ajoittain aika synkkää luettavaa. Muun muassa on semmoinen, että sä oot ollut ilmeisesti ihan tosi tosi pieni, kun sun äiti on vienyt sut mukanaan kapakkaan. Joo, niin on. No, miten sä voit tollaisen? Joo, se on ihan, mä oon ollut ihan pikkunen semmoinen. Olisinko mä ollut 2-3-vuotias? Ne on ollut vappuna ravintolassa mukana vappujuhlinnassa ja yksi pariskunta on yrittänyt ostaa mut siellä 10 000 markalla, kun mä oon niin sulonen ja musta ei kuulemma kukaan muu välitä. Mutta toki täytyy muistaa, että tollasillakin tarinoilla on aina se toinen puoli. Mutta kyllä mulle on, tämmöistä mä en itse muista, mutta kyllä mulle on kerrottu sitä jonkin verran ehkä hauskana tarinana lapsena, että sutkin on yritetty ostaa. Toki tietysti sitten myöhäisemmässä vaiheessa
esiteininä ja teini-iän kynnyksellä mä muistan, että mulle on myös sanottu, että harmittaa pirusti, ettei myynyt. Että et on ne aika rajuja juttuja tietenkin lapsuudesta. Mm. Onko sun vanhemmat edelleen elossa? On, molemmat on edelleen elossa, joo. Oletko minkälaisissa tekemisissä? Mä en ole äitiin missään tekemisissä, mutta isän kanssa on kyllä. Joo. Sä puhuit just tässä niin kuin alussa siitä, että sä koit, että sun lapsuus on ollut onnellinen, koska sä et tavallaan tiennyt silloin mitään muuta. Mm. Joten oletko sä ikinä aikuisella vielä miettinyt, että onko se oma lapsuus aiheuttanut jonkinlaista henkistä traumaa esimerkiksi? Ne kokemukset, mitä on joutunut kokemaan. Mm. Totta kai mä oon miettinyt, että onko mun lapsuus aiheuttanut traumaa ja eikä nämä kaikki ongelmat siitä voi johtua. Mutta se, että ihmiselämähän on täynnä ongelmia ja niiden ratkaisemisia. Ja se, että jos lähtee syyttämään jotain lapsuutta tai jotain niin kuin mennyttä edellistä aikaa tai jotain lapsuudesta puuttuvaa tai siellä liikaa ollutta asiaa, niin ethän sä koskaan toivu siitä kunnolla. Ja jos niitä traumoja on ollut munkin kohdalla, niin kyllä mä oon yksi kerrallaan niistä sitten irti päässyt. En osaa ihan suoraan sanoa millä tavalla. Hirveän hyvä mä oon muita kyllä nykyisin neuvomaan niissä traumaattisissa tilanteissa, tai niin on ainakin toiset sanonut että, ja kiitelleet neuvoista, mutta en mä tiedä, olenko mä itseäni osannut oikein hoitaa, mutta kyllä mä nyt kuvittelisin, että ehkäpä. Mm. Sä oot aloittanut oman rahan tienaamisen tosi tosi varhaisessa vaiheessa. Joo, mä menin 11-vuotiaan töihin, mä valehtelin mun iän. Pääsin sillä tavalla sitten grillikioskille ihan tekee pidempääkin päivää ja sitten siitä innostuneena palvelutyöstä ja palveluammatista, niin mä menin sitten Huoltsikalle kahvilaan duuniin ja ne olikin sitten jo oikeasti pitkiä päiviä ja mä olin kyllä ihan jo 11-vuotiaasta asti koko aika jossain töissä. Muistatko vielä, että kuinka vanhaksi sä silloin sanoit, että sä oot, jos sä joudut valehtelemaan? No varmaan siis se, kyllä siinä on varmaan se 4 vuotta joutunut valehtelemaan, että 15-vuotias taisi siihen aikaan saada tehdä sitä täyspitkää työpäivää. Että kyllä mä luulen, että siinä on joutunut niin monta vuotta keksimään itselleen lisää ikää. Koet sä, että sä oot aloittanut niin varhaisessa vaiheessa oman rahan tienaamisen, niin se on tietyllä tavalla vaikuttanut siihen, millaisen bisnesasemaan sä oot päässyt tänä päivänä? No, siis mun bisnesasemaan pääsemiseen ei ole vaikuttanut mikään muu kuin se, että mulla on ollut tahtotila mennä eteenpäin. Mm. Et oikeasti sillä oman rahan tienaamiselle ei ole se juttu, vaan mulla on ollut tahtotila päästä eteenpäin ja mennä. Et elämässä pitää tapahtua jotain. Et ei saa, mä inhoan sellaista käsien päällä istumisfiilistä ja semmoista, että mitään ei tapahdu. Toki on niitä päiviä, kun mä toivoisin, että ei tapahtuisi yhtään mitään, kiitos. Mutta kyllä se oikeasti enemmän on mua vienyt eteenpäin se, että pitää tehdä jotain. Koska yhteiskunta ei rakennu. Sun oma elämä ei rakennu, sun perheesi ei tapahdu mitään, jos sä et niin kuin itse tee. Mä oon tottunut siihen, että mä oon se tekijätyyppi. Meillä on tietyllä tavalla samantyyppinen historia, että me ollaan molemmat sun kanssa muutettu pois kotoa 16-vuotiaana. Mm. Ja siinä vaiheessa, kun sä oot muuttanut kotoa ja on joutunut tietyllä tavalla kasvamaan aikuiseksi, ehkä nopeammin kuin moni muu, koetko sä, että onko se jollain tavalla, näkyykö se sussa sun, siinä, mitä sä nykyään oot, että sä oot lähtenyt kotoa niin aikaisessa vaiheessa ja aloittanut sen aikuisen elämän melkein ennen kuin se lapsuus ja teini-ikä on ohi? No, mä koin itteni hirveän vanhaksi silloin jo varmaan 12-13-vuotiaan. Mulla on semmoinen olo, että mä oon ollut kauhean vanha, mutta niinhän meillä kaikilla varmaan mä luulen, että mä en ole siinä ainoa, että se on se hetki elämässä, kun sä luulet tietäväsi kaiken ja näin. Mutta mulle siis ei lapsuuden kodista pois lähteminen, vaan sen oman oikean kodin saaminen, niin se on ollut paljon isompi asia. Se, että mä hylkään lapsuuden kodin asian, missä ei ollut niitä normikodin juttuja, niin se ei ole ollut mulle ikinä mikään iso juttu. Mutta se on ollut, että on saanut sen oman kodin. Ja siitä kiinni pitäminen ja sen hoivaaminen, niin se on se iso asia. Se on oikeastaan mulle semmoinen paljon kovempi juttu kuin että jotain, mitä mulla on joskus ollut tai ei ole ollut, niin se, että mitä mulla on nyt. Ja mä muistan sen hetken, kun se oli se oma koti ja se oli niin tärkeä. Hmm. Ja sitten kun sä oot muuttanut pois kotoa, niin pari vuotta siitä niin susta on tullut äiti. Kyllä. Sä oot ensimmäisen lapsen saanut 18-vuotiaana. Joo. Sä oot mennyt naimisiin ilmeisesti myöskin siinä. Kyllä, joo. Ja tosi nuorena siis mennyt naimisiin. Ja sit sain toisenkin lapsen tosi pian. Ja,
ja jotenkin se oli niin sellaista aikuisten elämää ja varmasti siinä oli vähän kotileikkiäkin. Eli just sitä, että mitä pitää olla, miten pitää karjalanpaisti tehdä ja pitääkö perunat keittää kuorineen vai kuorimatta. Ja mulla oli tämmöiset asiat tärkeitä ja kuin usein ikkunat pitää pestä. Mä muistan semmoinen jotenkin kauhean ylmä. Mä silitin lasten sukatkin. ja se oli ihan hullua aikaa jotenkin, kun mä mietin, että miten kaikkea sitä ehti. Et kun tänä päivänä kun miettii, että ei voi enää itse pitää silitettäviä paitoja, kun ei kerkisi silittää niitä, niin et oli se kyllä tosi, tosi jännää ja kivaa ja ihania aikoja, siis ihanaa, semmoinen idylliperhe, nuori perhe, kaikki tavallaan hyvin. Niin, vai oliko? No sitten on tietysti elämä on vienyt sua aika aaltoillenkin eteenpäin. Välillä on ollut tasaisempaa, sitten välillä tuntuu, että asiat tulee hyökualon lailla suoraan päin näköä, osittain myöskin jopa kirjaimellisesti. Kyllä. Sen jälkeen, kun sä oot eronnut sun ensimmäisestä aviomiehestä ja siitä on elämä jatkunut sit eteenpäin ja sit sä oot sen jälkeen päätynyt suhteeseen, jossa asiat onkin ollut aika lailla päin helvettiä. Suostutko sä puhumaan siitä, että mitä sulla on tapahtunut? Joo. Semmoinen elämännälkä, kun mulla oli sen mun ensimmäisen avioliiton jälkeen. Ja se kauhea tarve saada jotain erilaista. Se idylli, mikä oli särkynyt, niin se oli aika rankka juttu. Voit kuvitella ihminen, joka on miettinyt, että pitääkö ne oikeasti ne perunat kuorineen vai kuorimatta ja käyttänyt siihen ehkä jopa hetken aikaa ja silittänyt lasten sukatkin. Niin kun semmoinen idylli menee rikki, niin sitä rupeaa kyseenalaistamaan, niin kuin mäkin tein, että onko se juttu, minkä takia täällä ollaan ja miksi pitää näitä juttuja ja ylipäätänsä niin kuin sitä perhettä olla, että onko se tärkeä asia. Ja se oli kauheata aikaa yrittää selvitä niin kuin jollain tavalla saada tehtyä duunit, että saa maksettua laskut, täytyy jotenkin selvitä niiden ipanoiden kanssa siinä ja semmoinen. Niin sitten kuitenkin niin oli mennyt iso osa mun elämästä, aika nuoresta elämästä, niin oli mennyt siihen perheidylliin. Ja sitten tuli se elämännälkä, joka teki ne tepposet ja ei sitä ajatellut ehkä, että miten sitä lähti sit niin helposti sellaiseen matkaan, mikä ei ehkä ollut siinä kohtaa hyvä. Mä oon erityisesti viime päivinä miettinyt sitä mun vaikeeta avioliittoa, sit tätä toista, joka oli rankka ja pelottava ja väkivaltainenkin välillä, niin mä mietin sitä ihan hirveästi. Ja erityisesti viime päivinä mä oon miettinyt sitä, että millä tavalla mä olisin voinut itse elää muulla lailla, että näin ei olisi käynyt. Niin ainoa vastaus koko aika on se, että ajoitus oli väärä. Mä olisin itse ollut vahvempi, mä olisin itse ollut fiksumpi, mä olisin itse osannut välttää enemmän tilanteita, mihin mä oon joutunut silloin. Tai osannut välttää ehkä sitä koko suhdetta. Aika paljon on viime aikoina puhuttu nimenomaan perheväkivallasta ja kaikenlaisesta ahdistelusta ja hyväksikäytöstä ja muuta. Niin sitä on varmasti kenenkään, joka ei ole sellaisessa tilanteessa ollut, niin on vaikea ymmärtää. Millaisia asioita sä muistat käyneessä omassa päässäsi läpi, kun sä tiedostat, missä tilanteessa sä oot? Mä muistan niitä asioita. Pahimpia ehkä on just sellaisia, että mitä voi tehdä, ettei siitä seuraa jotain muuta. Tai mitä pitää jättää tekemättä, ettei siitä taas seuraa jotain. Eli se on niinku ehkä se semmoinen pahin asia. Niitä mä ehkä oon silloinkin eniten miettinyt. Ne on ollut varmaan stressaavimpia. Mutta ihmisellä on käsittämätön kyky parantua ja se on jotenkin erikoista, miten mäkin olen päässyt sen asian kanssa ihan niin kuin yli. Nyt kun sä kysyit sitä, niin se on tälleen, kun haastatellaan, niin se on kohteliasta sanoa, että joo, mä vastaan. Mutta mulla on semmoinen olo, että mä oon niin kuin puinut sen riittävän hyvin. Mä oon jotenkin päässyt siitä yli. Mä tiedän, että maailmassa tapahtuu pahoja asioita ja mä tiedän, että kaikkea ei voi välttää. Mä tiedän myös, että ihminen pystyy itse
välttämään paikkoja ja ihmisiä, joista syntyy pahoja juttuja. Et sä pysty millään juoksemaan kaikkea karkuun, joskus se vaan osuu. No, mä voisin sen verran tähän vielä kysyä, että onko sulla jotain, mitä sä haluaisit sanoa ihmisille, jotka kuuntelee tätä, jotka saattaa olla samantyyppisessä tilanteessa, jossa sä oot itse ollut ja selvinnyt sieltä pois. Onko jotain, mitä sä haluat sanoa näille ihmisille? No siis ihmisille, jotka on pahassa esimerkiksi parisuhteessa, niin mun mielestä semmoinen jo, että miettii niin kuin sitä, että miksi siihen on joutunut, että onko niin kuin oikeasti onko joutunut vai onko halunnut. Niin, ja sitten myös se, että jos se parisuhde tuntuu alkumetreillä pahalta, niin se on ihan sama juttu ja tämä sama sääntö koskee ihan kaikkia asioita elämässä. Silloin kun se eka kerran tuntuu pahalta, niin uskoo, että se ei ole silloin ok. Silloin kun sä oot ollut tässä ajoittain väkivaltaisessa avioliitossa, niin sähän aloitit kiinteistön välittäjän työt jo silloin. Kyllä. Ja sun tehtävä on myydä ihmisille koteja, toteuttaa heidän unelmiaan ja tietyllä tavalla myöskin ehkä saada heidät ymmärtämään, mistä he haaveilee tietyissä asioissa. Miten vaikeaa on myydä ihmisille unelmaa kodista ja siitä perheen onnesta, kun itsellä se oma elämä on jotain aivan muuta ja on itse keskellä tietynlaista niin kuin henkilökohtaista helvettiä? Multa on kysytty tuota joskus aikaisemminkin ja se on tosi simppeli juttu. Mä rakensin sen idyllin sen kodin ulkopuolelle. Eli se työ olikin mulle just se juttu, millä tavalla mä selvisin siitä. Se oli ihan huikeeta, miten mä pääsin toisten koteihin tekemään sitä mun omaa kotiunelmaa. Ja onnistuminen onnistumisen perään. Mä sain siitä niin järjettömästi voimaa. Mä sain virtaa ja sit mä sain sitä valtaa. Mut en semmoista valtaa, ulkopuolista valtaa, vaan sitä valtaa omassa itsessäni. Eli sitä, millä tavalla minä hallitsen tätä tilannetta, ainakin mun kodin seinien ulkopuolella. Ja se on ihan ihmeellinen asia, että minkälainen se onnistuminen siellä työelämässä, että miten se on, sitä on sit, nyt siirryttiin sit siihen mun rakkaaseen lajiin kiinteistövälitykseen, niin miten se onnistuminen siellä voi rikastuttaa ja täyttää sitä sun elämää niin paljon, että se siviilipuolen epäonnistumiset ja huonot asiat lakkaa olemasta. Ja viimeisimmät vuodethan mä elin sillä tavalla, että ne on niin kuin lakannut ne pahat asiat olemasta. Ja sitten ihan after all päässyt sit siihen ihan viimeiseen tilanteeseen, mikä on ihan huikea tunne muuten. Mä varotan, nyt tulee kova juttu, voi olla vaikea uskoa. Niin sitten kaikkien näiden vuosien jälkeen, kun sä oot onnistunut, kodin ulkopuolelle epäonnistunut kotona sisällä, sit sä käyt nää läpi, jossain vaiheessa tulee se ympyrä sulkeutuu ja nyt mä oon antanut sen kaiken anteeksi, mikä tuntuu ehkä niin kuin mahdottomalta, että siihen kykenee, mutta ja en pidä itteeni, että se on just se minä, joka sen anteeksi annan on tehnyt, vaan että niin kuin, että asiat voi olla asioita joskus ja niistä voi päästä yli. Mm. Eli periaatteessa sä oot alkanut sit elää omaa elämääsi tietyllä tavalla sun lasten ja sun oman uran kautta uudestaan. Joo. No, mua kiinnostaa tietää, että mikä ylipäätään on saanut sut lähtemään mukaan kiinteistövälitysbisnekseen? Ootko varma, että sä haluat tietää? ei kun tosi ok. Siis tää on ihana, tää on mun lempiaihe, mutta meillä ei aika riitä tähän, joten mä yritän typistää mahdollisimman paljon, koska tää on niin, mulle niin tärkeä ja rakas juttu. Sitten rakkaampaa ei varmaan ole tosiaan kuin mun lapset. Sori, sinne terkut kotiin sit niille muille. Mutta joo, mä lähdin sen takia, kun ihan ensin oli se, että mä oon tehnyt tosi nuorestasti töitä, mutta niin kuin tavallisella työllä ei pysty Suomessa vaurastua millään tavalla. Niin mä ajattelin, että jotain semmoista työtä, missä voisi vaurastua. Edes sen verran, että olisi niin kuin se ihan kokonaan itsestä. Että sun ei tarvi niin kuin olla riippuvainen jostain. Ei ensinnäkään kenestäkään muusta ihmisestä, mutta ei myöskään siitä ympäröivästä järjestelmästä. Että sä et ole niin kuin riippuvainen, että sulla on sen verran omaa varallisuutta ja käyttövaraa, että sä voit omasta elämästä päättää. Ja tuossa tulee sairastapaus, mitä mä pelkäsin ihan hirveästi, kun mulla oli kaksi lasta. Että jos tulee sairastapaus, että mitä tapahtuu niin kuin silloin, että pystyykö kaikki lekurit maksaa ja hoitaa. Ja jos lapsi sairastuu, pystyykö ostaa hoitajaa. Ja tämmöisiä asioita, että elämän niin kuin pitää jatkuu, että saada semmoinen tasapaino, balanssi. Ei mitään mielettömyyksiä, eikä niin kuin, että siis semmoinen ihan vaan ok elämä. Ja
semmoisen saavuttamisen vuoksi mä lähdin miettimään, mitä mä voisin tehdä. Mä olin niin köyhä kuin kirkkorotta, semmoinen fiilis, siis polkupyörällä kävin kaupassa, tein 2-3 duunia, mietin, mitä tästä elämästä voi tulla. Ja sitten tosiaan se kiinteistövälitys löytyi sieltä, semmoinen juttu mulle, mikä sopi. Se nälkä alkoi mulla ihan heti. Ihan ensi hetkestä mä tajusin, että mä haluan tietää lisää, kouluttautua, ja mä oonkin lukenut tämän alan niin pitkälle kuin nyt Suomessa pystyy oikeastaan. Joo, tai se myöskin julkaissut alan kirjallisuutta. No joo, se alan kirjallisuus nyt, mä en nyt haluaisi sitä niin hirveästi nostaa, mutta on jotain kirjoittanutkin siitä. Enemmän mä pidän sitä rohkeana vetona, kun meidän ala on niin semmoinen raadollinen ja semmoinen oikein niin kuin, että vähänkin jos lehahtaa, niin siitä kyllä äkkiä se koko tuuletin täyttyy ja sitten se lemu menee pitkin ja poikin, niin jo kirjan tekeminen niin on niin kuin semmoinen, että vaikka sä teet ihan tyylikkään oppaan asunnonostajalle ja myyjälle, niin periaatteessa siitäkin meidän alalla pystyy keksiä jonkunnäköisen huonon jutun. Ei se nyt mitään suurkirjallisuutta ole, että semmoinen pieni eppos aiheesta. Mutta miten sitten, kun sä oot lähtenyt alalle mukaan, niin business on ainakin jossain vaiheessa ollut vähän tämmöinen miesten leikkikenttä. Niin millaista oli naisena hypätä sinne miesten joukkoon ja näyttää, että miten homma hoidetaan? Kai se kiinteistövälitys on sekin ala ollut se miesten juttu enemmän. Tänä päivänähän se on ihan selvästi menestyneimpiä alalla on naiset, mutta se on jossain vaiheessa ollut. Ja silloin kun mäkin olen aloittanut, ensi keväänä tulee 14 vuotta, niin kyllä se oli varmasti miesten juttu. Se firma, mihin mä menin, niin siellä oli 5 miestä töissä. Ne oli kaikki myyntipäälliköt, mutta titteliltään by the way. Siellä oli yhtään asuntomyyjää eikä kiinteistövälittäjä. Ne oli kaikki jotain päälliköitä. Mies tarvii aina päällikön tittelin. Ehkä. Mutta kyllä se varmaan oli aika miesten juttuja on ollut. Nyt kun se on muuttunut, mä oon ollut itse mukana muutoksessa, mä oon ollut tekemässä sitä muutosta myös mun mielestä. Mä olin aina tosi ylpeä siitä, että mä pääsin kautta jouduin TVn kautta siihen tilanteeseen, missä mä pääsin avaamaan sitä juttua, että avataan etuovet eikä aina sieltä takaovesta. Mua on aina ärsyttänyt ekasta päivästä asti se kiinteistövälityksestä kuiskailu. Se semmoinen, että kiinteistövälittäjät nyt on sellaisia ja tollaisia. Mä halusin tehdä siihen niin kuin ison muutoksen. Mä halusin, että se on avointa, että se on ihan suoraa. Että se on ihan sama siis, että sä meet niin kuin, että sä voit verrata sitä mihin tahansa muuhun myyntibisnekseen. Se, että siinä myydään sun kalleinta asiaa, mitä sul on, tai sä ostat sun kalleimman asian, mitä sul tulee ikinä olemaan, koti, niin se, että se pitää olla ehdottoman avointa ja sitten tietysti vielä hyvin semmoista herkkää ja tyylikästä, niin se on ollut mulle aina kunnia-asia. Ja kyllä se miesten seassa se alkuvuosien pörrääminen, niin kuin voi sanoa siihen kiinteistövälityskentässä, mä sain vaikka minkälaisia ehdotuksia ja vaikka mitä, se oli semmoista tosi niin kuin pelkkää miituuta se koko homma. Plus, että se oli uhkailu ja pelottelu, koska mä näytin ihan välittömästi, että tämä on mun juttu ja mä tein sitä tyylillä ja taidolla, taito ei ollut heti, mutta tyyliä oli paljon, niin se miten makeata se oli, kun se onnistuminen tuli. Ja se ei ollut ollenkaan makea tilanne se, että ne miehet koki mut ihan järkyttävänä uhkana, jopa niin hirveänä uhkana, että alkoi siis ihan semmoinen oikea pelottelu, oikein semmoinen fyysinen ja henkinen semmoinen uhkailu ja pelottelu. Siinä oli aika lailla tilanteita joskus. Mutta eivät tainneet nämä miehet tietää, mitä oli vastassa. Sä oot aika paljon elämässäsi kokenut, että sä oot varmasti myöskin ollut aika lailla sanavalmis ja niin kuin valmis taistelemaan itsestä puolesta silloin, kun sä oot tämän uran aloittanut. Kyllä mä kiinteistövälityksen puolesta taistelen ja tietysti siinä ohessa vähän ittenikin puolesta. Että se sanavalmius, no joo, voisi olla sitäkin, mutta ennen kaikkea se, että mä oon tekijä. Ja mä oon aina omilla teoilla näyttänyt, että ne on enemmän kuin ne puheet. Ja sen takia siinä on ollut hyvä mennä, koska siitä ei pääse kukaan sanomaan. Ne teot, kun se on tapahtunut, se on tuossa, taas yksi onnistuminen, toinen onnistumisen perään, niin se vaan on, että vaikka sä kuin puhut, että sulla on sitä ja tätä ehkä ja tota, mutta kun sä näytät, että näin tää meni, niin se on vähän toisella juttu. Muistatko vielä sen hetken, että kun on joutunut kamppailemaan rahaongelmien kanssa ja sitten on tehnyt alanvaihdoksen ja alkanut saamaan tulosta ja saa oikein ensimmäisen kunnon palkan?
muistan. Muistatko sä vielä sen hetken? Mä todella muistan sen, se oli ihan mieletön se tilanne. Oota. Siis mua varoitettiin siitä, että alalla voi tienaa. Ja sitten tietysti aina kun meidän alahan on täynnä, niin ihmisiä, jotka haluaa rekrytä. Eli halutaan siis ihan, koska semmoinen ihmeellinen laskukaava kuvitellaan olevan olemassa, että jos sulla on 10 ihmistä duunissa, niin ei silloin väliä, vaikka niistä myy vaan 1 tai 2 jotain, kun ne on provikalle, että ei ne maksa mitään. Niin mä voin yrittäjänä sanoa, että kyllä ne maksaa ihan pirusti. Ne maksaa sun omaa aikaa, ne maksaa sun omaa vaivaa, ne maksaa järjestelmää ja muuta. Että toi on niinku tyhmä yhtälö ajatella. Ja mä tiedän, että sillä tavalla meidän alalla rekrytään. Aivan tosta vaan. Kunhan saadaan tupa täyteen, niin se on ihan sama, mitä ne tekee. Mutta se mun tekeminen, se oli niin alusta asti niin määrätietoista. Ja siis mulle oli luvattu, mä muistan, kun mulle sanottiin, että täällä voi tienaa 50 000 euroa vuodessa. Ja mä olin, että ei missään voi tienaa niin paljon. Että no sellaisia rahoja, että ei voi olla. Ei niin paljon rahaa voi yksi ihminen saada palkkana. Ja sitten se mun ensimmäinen 5-numeroinen palkka, se tuli jo toisena kuukautena. Niin se oli niin, se oli... Olisiko se ollut 3. kuukausi, mutta ihan siinä huudeilla. Se oli siis aivan huikea se tilanne, mutta siis se mun eka palkka oli 7400 jotain. Ja mä olin, että ei tämä ole totta. Mä muistan sen, koska siis se oli semmoinen summa, että mä en tiennyt, että tommosia rahoja on olemassa. Ja sitten varmasti nälkä kasvaa syödessä. Niin. Ja siitähän suunta on tietysti ollut koko ajan ylöspäin. Ala on tosi kilpailtu. Mm. Kaikki kilpailee keskenään. Kaikki voi olla kavereita keskenään, mutta sitten siellä on... Tai teeskennellä olevansa kavereita keskenään. Nimenomaan, niin, niin. Mutta siellä on aina se kilpailuasetelma. Mm. Miten sä itse käsittelet sen, että sä kuulet, että susta puhutaan asioita, jotka ei välttämättä ole edes totta? Mulla on ihan samaa, mitä musta puhutaan, koska mä omalle henkilökunnalle on aina, on ne ollut mun alaisia työkavereita, tiimiläisiä, mun omia työntekijöitä. Se on ollut aivan sama näiden kaikkien vuosien aikana, millä tavalla mun vieressä on tehty töitä. Jokainen on hyötynyt. Ei kukaan, ei pysty sanoa, kukaan ei ole ikinä saanut mitään muut kuin hyötyä. Mä olen ylpeä siitä, että mä oon pystynyt aina toimimaan samalla tavalla ja mä en ole suostunut antaa niille puheille sijaa. Ne voi sattua niin paljon, että itku tulee. Se ihan niin kuin, siis ne voi olla niin karmeita ne jutut. Mä en tee silti mitään sille asialle. En mitään. Mä oon kaikki nämä vuodet antanut sen tulla sen sonnan sieltä ja se on ollut välillä tosi karmeita, mutta mä en ole suostunut puhua. Mä en ole suostunut menemään mukaan siihen keskusteluun. Mä silmät ympyräisin on kuunnellut itsestäni kerrottavia juttuja välillä ja aina ajatellut, että huh. Mutta yksi hyvä puoli, mikä on pelastanut mut siltä juoruiluun itse lähtemiseltä mukaan ja siltä, että mä en ole antanut sen vaikuttaa. Mä olisin voinut kirjoittaa, mä en ole ikinä lukenut yhtään minkään lehden keskustelupalstan kommentteja itsestäni esimerkiksi. En ikinä. Mä en ole ikinä kirjoittanut yhteenkään mitään. Ja se on niin kuin ollut semmoinen suojautumiskeino varmaan siltä, että mitä puhutaan. Koska kun täällä on, kuinkahan monta kirjoitustaitoista ihmistä Suomessa on, en mä osaa ajatella, mutta varmaan se 3 miljoonaa about. Ja sitten jos ajatellaan, että kenellä on aikaa tehdä sitä, niin mä oon tehnyt sellaisen oman laskelman, että varmaan semmoinen 10 000 semmoista ihmistä, joilla ei oikeasti ole mitään muuta tekemistä. Jos ajatellaan, että niistä puolet kirjoittelee säännöllisesti vaan puhuakseen vaan pahaan, niin se on 5 000 ihmisen näkemys usein. Semmoinen, mikä pääsee johonkin niin kuin syvempään kommenttikenttään mukaan. Ja se, mitä alan sisällä puhutaan, niin mä veikkaan, että jos alalla työskentelee tällä hetkellä noin 5 000 ihmistä ja kaikkien tilastojen ja tietojen perusteella niistä noin 300-400 oikeasti pärjää tässä duunissa silleen, että niiden ei tarvitse stressaa eikä iskeä puukkoa muiden selkää, niin mä oon ajatellut, että niistä 5 000, jotka kirjoittelee, jolloin on aikaa hirveästi, niin siellä on varmaan aika monta kiinteistövälitysalalla muka työskentelevää, jolle ei ole oikeasti töitä tarpeeksi. Tämä on rumasti sanottu ja niin sen pitääkin olla. Mutta että ihmisten pitää ymmärtää muidenkin sellaisten, jotka joutuu kohtuuttoman arvostelun kohteeksi, niin pitää ymmärtää se, että se on tosi pieni porukka.
se on siitä valtaväestöstä todella, todella pieni porukka, joka niitä rumia ja pahoja juttuja jakaa ja kirjoittelee. Ja meidän kiinteistövälitysalalla on varmaan semmoinen keskittymä. Me ollaan varmaan semmoinen ehkä enemmän epäonnistuneiden ihmisten sulattamo kuin onnistuneiden ihmisten. Niin kyllähän meidän ala, toimiala on semmoinen, mihin on helppo sulautua sinne joukkoon. Ollaan tekevinään mitään, mutta ei saada niin kuin oikeasti mitään aikaiseksi ja turhautua siitä. Ja sitä kautta sitten turhautuu niin paljon, että alkaa puhua sen toisen päälle jotain sontaa, kun se oma onnistuminen ei olekaan mennyt niin kuin ihan nappiin. Mulla on semmoinen hyvin vahva semmoinen oma motto, että ihan oikeasti, jos et sä keskity niin kuin niihin omiin onnistumisiin, niin sen toisen onnistumisen kyttääminen tekee sun elämästä katkeraa. Susta tulee katkera ja kateellinen. Kun jokainen keskittyisi siihen omaan onnistumiseensa, teki mitä tahansa, niin ei tarvitsisi kyttää sitä, miten se toinen onnistuu. Ja olla siitä sit niin kateellinen, että keksii siihen joku syy, miksi se onnistuu. Miksei se vaan riitä, että se toinen teki niin pirusti enemmän töitä kuin kukaan muu. Tai että se toinen teki enemmän töitä kuin sinä, joka oot nyt katkera. Mieti ihminen hetken sitä omaa tekemistäsi ja pääset paljon helpommalla ja oot tyytyväinen enemmän ittees silloin. Mm. Ja tämä pätee itse asiassa oikeastaan ihan kaikkiin elämän osa-alueisiin, duunista ja muusta riippumatta. Mm-hmm. Kiinteistövälitysbisnes on noussut aika paljon julkisuuteen tässä, sanotaan niin kuin kuluneiden 5-6 vuoden aikana. On noussut hirveästi ihmisiä julkisuuteen, jotka on alalla. Muun muassa niin kuin Jethro Roosted, joka myöskin tekee paljon TV-juttuja. Miten hyvin sä tunnet Jethron, tai ootteko te, millaiset teidän välit on? Se varmaan riippuu aina, että minä päivän kysytään. Mä sanon aina, että mä tunnen Jetin, ja Jeti on kiva kundi. Ja Jetiltä kun kysytään, niin toisin päivin se ei muista, että kuka se oli, ja sen yleinen lähtökohta siitä alusta asti on varmaan ollut enemmänkin se siitä ihan ekasta. Mä haluan aina muistuttaa siitä, että millä tavalla hän arvosteli minut, niin hän sanoi, että mulla on ihan P-ohjelma, että se on aivan sontaa, että se on ihan naurettavaa. Ja sit kun siltä kysyttiin, että mistä se mielikuva tuli sulle, niin sitten osannutkaan vastaa, kun sehän jäi kiinni siitä silloin, että se ei ollut kattonut edes sitä ekaa jaksoa, mutta se arvosteli sen ihan alle pöydän. Niin mutta ei siis oikeasti, kuka niitä vanhoja muistelee, ei viitti, mutta se, että joo, kyllä mä tunnen Jetin. Joo. Me ollaan joskus vielä soiteltukin. Mutta ei tietysti enää viime aikoina juurikaan. Hänestä on tullut niin suuri liikemies, ja mä olen kuitenkin vaan tavallinen kiinteistövälittäjä. No tuossa kun puhuit jo vähän TV-projekteista ja niistä saamistasi palautteista, niin millaisia nämä sun omat TV-projektit on ollut? Se oli ihan huikea se ensimmäinen, ja miten siihen päädyttiin. Tämä oli siis Kaisa ja Puolivaltakunta. Ei, vaan se ihan eka oli Kiinteistökuningatar Kaisa, se mistä tämä tittelikin mulle on tullut. Ja se mistä mä muuten, niin olin ihan hirveän katkera. Et kui törkeetä on mut laittaa tollasen tittelin alle, kun mä oon erittäin pätevä, menestynyt, erittäin niin kuin mun mielestä itsestä semmoinen tyylikkäästi, asiantuntevasti, ammattimaisesti, koulukunnalle ominaisesti kiinteistövälitystyötä hoitava kiinteistövälittäjä. Ja sitten kun se TV-ohjelma päätettiin tehdä, mä siihen suostuin mukaan, niin sitten sille tuli nimeksi Kiinteistökuningatar. Mä olin ihan järkyttynyt. Mun mielestä se oli jotenkin sellainen niin kuin halventava. Se oli liian sellainen saippuaoopperamainen ja tällainen. Mä ajattelin, että mä en halua tuommoista. Ja mä käytiin aikamoinen kädenvääntö tuotantoyhtiön ja kanavan kanssa siitä. Tai eihän siis siihen maailman aikaan kanavaan esiintyjät saanut olla yhteydessä, mutta siis tuotantoyhtiön välityksellä. Ja mulle annettiin hyvin selkeästi sieltä tietoa, että tämä on nyt jo päätetty, että tätä ei voi enää. Mutta olihan ne kauhuissaan, kun mä nousin ihan korkkareiden takajaloille suoraan sanottuna. Ja musta se oli huono juttu, se halveerasi sitä. Mä niin kuin jotenkin kuvitellut enemmän, että mä lähden tekemään sellaista vähän opetusohjelmamaista. No kaikki tietää, että se oli aika kaukana siitä. Se oli sellaista showta, mitä jonkin verran myös rakennettiin. Mutta kun se sitten se kuvaaminen alkoi ja niitä muistikortteja sitten tuli äkkiseltään muutamia satoja tunteja aina viikko toisensa jälkeen. Ja kun tiesi, että sieltä tulee se, tuliko sitä sitten puoli tuntia sitä valmista tavaraa mainoskatkojen lisäksi, niin
se tuntui jotenkin niin hassulta, että kuinka kamalasti me tehtiin sitä matskua, mutta se oli niin kivaa. Meillä oli siis niin hauska, meillä oli niin pieni kuvausryhmä. Välillä mä pidin itse sitä äänitöttöröä tuossa suunnilleen, en nyt ihan, mutta ei paljon puuttunut. Valotkin aina joskus kaatui, kun ei ollut ketään valoja pitämässä ja se tuntui oikeasti siltä. Toki sitten, niin kun niitä alkoi tulla niitä valmiit jaksoja ja silti kuvattiin lisää, niin oli varmaan editissä sitten nähnyt, että aika jännää materiaalia tulossa, aika hyvää. Kyllä me sitten alettiin saamaan vähän enemmän kiengiä, mutta välillä me oltiin ihan kolme henkeä. Että oli niinku kuvaaja, ohjaaja, kuvaaja, tuottaja ja minä. Ja sitten oli just nämä tämmöiset napit, mitä on tänäänkin päällä. Ja se oli niin jännää ja se oli niin hurjaa. Ja sitten oli niitä asiakkaita ja sitten oli niitä tilanteita. Ja sitten niitä naamioitui tilanteita siitä, miten vihainen mä oon henkilökunnalle tai jotain. Ne oli niin hauskoja. Mutta se oli kivaa. Siis se kiinteistökuningatar Kaisan kuvaaminen oli ihanaa. Ja sitten kun mä loppujen lopuksi vielä istuin siihen kiinteistökuningatar Pirtaankin, vaikka mua siitä kovasti mollattiin, niin ja mä sen sitten hyväksyin, että tämä on tätä TV:tä, niin se alkoi tuntua tosi kivalta ja se oli ihan ok. Ja mä niinku tajusin, että hei, että tästä voi tullakin joku, että ei tavallaan vaan uhraudu niinku yleisen viihdyttämisen kannalta, vaan sä oikeasti oot, niinku, että sulla on jotain, tässä on niinku joku järki tässä hommassa, että tästä tulee lisää asuntokauppaa ja sen jälkeen tulee lisää asuntokauppaa ja niin tämä ala niinku tulee tunnetummaksi ja näin. Sen jälkeen on tullut myöskin lisää TV-projekteja. Joo, lisää tuli. Sitten tuli Kaisa ja puoli valtakuntaa, sitä tehtiin ja sitten tehtiin vielä Kaisa ja luksuskotejakin. Joo, että kyllähän niitä oli vissiin 5 tuotantokautta erilaisia näitä tämmöisiä asuntoihin liittyviä ohjelmia. Miten paljon sua kosiskellaan eri ohjelmiin, esimerkiksi Tanssitähtien kanssa Selviytyjät, mitä kaikkea mahdollisia näitä, niin kuin tämän tyyppisiä niin kuin ohjelmia on? Tuleeko sulla edelleen kyselyitä eri ohjelmista? Joo, tulee kyselyitä, mutta ei tule siis semmoisiin ohjelmiin, missä mä itse esiintyisin, vaan jollain tavalla ittenäni. Ja sehän on se, mikä mua ehkä kiinnostaisi, koska meidän alan se näkyvyysasia, niin se on tärkeä, se avoimuus ja näkyvyys, ja sitä mä oon pitänyt hyvänä ja mun mielestä mä pystyisin siihen vielä antamaan vähän tästä jo aika vähäisestä vapaa-ajasta, jos sen tyyppistä tehtäisiin, millä tätä alaa avattaisiin enemmän. Mutta se, että noihin vuorikiipeilyihin ja viidakoihin ja noihin tanssijuttuun mä menisin, mutta se on mun unelma, mutta sinne mä en ole päässyt. Mutta tämmöiset niin kuin kokkaamiset ja kiipeilyt ja metsässä olemiset, niin ne ei vaan istu mun aikatauluun. Mä en kerta kaikkiaan kykene, että mulla on melkein 30 ihmistä töissä ja mun kaukaisin toimipiste on Savossa, Kuopiossa, niin en mä pysty. Mä asun Hausjärvellä, mä en saa millään mun kalenteria toimia niin, että mä viettäisin jotain parista viikosta 5 viikkoa jossain kuvauksissa tekemässä jotain sellaista asiaa, mikä ei niin kuin ole ehkä, mä rakastan olla metsässä ja mun mielestä on ihana kokata ja ihan oikeasti niin kuin jossain lämpimällä saarella pörrääminen, niin olisi varmaan aivan ihana juttu keskeltä alveen, mutta tilanne on oikeasti se, että niihin ei pysty lähteä mukaan. Että just jotain kirjaa yrittänyt kirjoitella ja huomasi, että sekin vei niin paljon aikaa, että pelottaa ottaa uutta hanketta, vaikka mieli tekisi sillä saralla ehkä jotain. Mutta. Nämä TV-ohjelmat tietysti nostaa julkisuuteen tosi nopeasti ja ihmiset alkaa tunnistaa. Miltä tuntuu tietyllä tavalla menettää oma yksityisyytensä? Oman yksityisyyden menettäminen niin ei ollut kauhean vaikea juttu mulle, koska kiinteistövälitystyössä sä joudut olemaan näkyvillä. Se sun naama on siihen maailman aikaan, kun mä oon aloittanut, niin naamathan laitettiin lehteen kaikki aina. Se oli silleen julkista. Sitten tuli netti, se alkoi enemmän toimimaan ja sun naama on siellä koko aika. Että susta tuli niin kuin, että sä pystyit olemaan sen sun oman pikkukylän tai sen lähiön tai sen kaupungin tavallaan jo julkis muutenkin. Että se ei ollut semmoinen asia. Mutta se, että kun se julkisuus tarkoittaa sitä, että sä oikeasti menetät sen niin kuin sen, että sä menetät sun yksityisyyttä, sä menetät sun yksityisyyden semmoisen kohteliaan suojan, mikä vallitsee jonkinnäköisessä sivistyneessä yhteiskunnassa, niin sen sä menetät. Se, että susta saa niinku kuka tahansa sanoa mitä vaan, oli se totta tai ei, niin se on semmoinen jotenkin, se on tosi kurja. Kyllä mä sen oon kestänyt, tässähän mä oon, mutta on se tosi ilkeätä, se on tosi inhottavaa. Ja vielä kun itse on ihminen, joka ei ole ikinä kommentoinut mihinkään, eli mä en ole ikinä lähtenyt, en ennen telkkaria, en telkkarin jälkeen, mä en ole koskaan kirjoittanut yhtään pahaa sanaa kenestäkään.
okei, mun kirjassa mä kerroin joitain esimerkkejä ehkä siinä, mikä oli vähän tämmöinen oma elämäkerrallinen. Mutta mä en kirjoittele, mä en ota kantaa ihmisten tekemisiin. Mä tsemppaan joku pariskunta, kenet mä tunnen, eroo. Mä laitan hirveät tsemppiviestit sille niin kuin toiselle puoliskolle. Tai sitten mä en kirjoita mitään. Mä en ota itse kantaa. Niin se, että se kannanotto, niin kuin, että ihmisillä on niin hirveä paha olo ja hätä, että ne valitsee julkisuudessa olevat ihmiset, siksi enkä mä todellakaan ainoa. En mä missään nimessä sitä tarkoita. Ei se mua satu yhtään enempää kuin muitakaan, mutta mä vaan sanon, että se sattuu myös mua. Se loukkaa ja sattuu. Mun pieni lapsi, Manu 6 vuotta, oppii kohta lukemaan. Musta tuntuu tosi pahalta, jos se lukisi äidistä niin kamalia asioita, mitä on kirjoitettu. Se olisi tosi hirveetä. Sehän ei ole sitä ansainnut. Tai mun aikuiset lapset. Toinen työskentelee mun kanssa ja toinen valmentaa mun firman työntekijöitä. Ja tavallaan hänkin työskentelee mun kanssa. Niin varmaan heistä tuntuu tosi enemmänkin ehkä ikävältä, mitä välttämättä kertovat. No nyt on viime aikoina ollut aika paljon kirjoituksia susta, koska on meneillään iso oikeuskäsittely, taistelu sun entistä työnantajaa vastaan. Puhuit just tosta, että... Sori, miten... muuten mun entinen työnantaja taistelee mua vastaan. Mä en taistele häntä vastaan. Miten se kirjoittelu on vaikuttanut suhun nyt? Miten sä voit tällä hetkellä, just kun puhuit siitä, että sä haluat tietyllä tavalla suojella myöskin sun 6-vuotiaista poikaa siltä, että mitä mahdollisesti muut ihmiset kirjoittaa tai sanoo? Tämä on ollut niin varmaan pahinta, mitä niin kuin ikinä on tapahtunut mulle. Et jos ei puhuta jonkun oikeasti läheisen ihmisen menettämisestä, niin kyllähän tämä alkaa olla siinä kategoriassa. Ei suinkaan sen takia, että korvausvaatimukset hipoo 1 000 000. Ei suinkaan sen takia, että se tapa kaikki, miten tätä on hoidettu, on niin kuin liian Amerikkaa, liian dramatisoitua ja liian röyhkeätä. Ei se. Vaan se pelko siitä, että keskeneräisiä asioita repostellaan. Ja sitten niitä repostellaan sillä tavalla, että se on ihan sama kuin joku vaan sanoo jonkun asian, niin se voidaan kirjoittaa. Ja sen jälkeen sitä voidaan lähteä miettimään ja jatkamaan sitä ja kommentoimaan sitä. Ja siitä tulee niin iso lumipallo, että jos et sä oikeasti seuraa tarkkaan, ja ole oikeasti kartalla siitä asiasta, niin siitä voi saada tehdä sellaisia, johtopäätöksiä, mitkä voi olla hyvin dramaattisia. Niillä voi olla vaikutus ihmisten mielikuviin, ja niillä on varmasti ollut jo. Ja se mun pelko siitä, miten se vaikuttaa mun työntekijöihin. Mun perhe on tämän asian ulkopuolella, koska se nyt on aivan selkeä, että ei mun perhettä kohtaan kukaan voi hyökätä enää millään tavalla. Ei tämä ole semmoinen asia. Mutta se, että puhutaan asioista, kiinteistökuningatar Kaisaliskin asioista sillä tavalla, että ne vois vaikuttaa mun nykyiseen yritystoimintaan, niin se on pelottavaa. Ja kaikista kurjin tässä on se, että näillä kiusantekijöillä ja näillä oikeasti ihmisillä, jotka tän on aloittanut, eli mun entinen työnantaja, jonka sen suuressa katkeruudessa on se pahin asia, mitä hänelle on voinut tapahtua. Mä 5-kertaistin niiden yrityksen liikevaihdon. Nyt ne on keksinyt syyttää mua siitä, että ne ei pystynyt pitää sitä siellä. Niin niiden tarkoitus on ollut tuhota mun tämänhetkinen liiketoiminta ja mun elämä ja tekeminen. Jos ne onnistuu siinä, niin ne on voittanut. Kävi tässä oikeudenkäynnissä mitä tahansa. Ja se on kauheata. Ja se, että voitetaan tarkoituksena aiheuttaa pahaa. Ja kun on saatu se paha aikaiseksi ja siitä on seurannut pahoja asioita, niin ollaan tyytyväisiä siitä, että toisella menee huonosti. Mutta se, mikä mua kiinnostaa myöskin tietää, on se, että sulla on paljon alaisia, jotka haluaa tehdä duunia. Todellakin. Oletteko te käynyt eri toimipisteissä keskusteluja tämän tietynlaisen kohuoikeudenkäynnin aikana siitä, että miten tulee reagoida, jos ihmiset alkaa kommentoimaan, tai miten tulee reagoida, jos huomaa, että se alkaakin vaikuttaa omaan työhön? Me ollaan puhuttu sillä tavalla tietysti jo ennen oikeudenkäyntiä alkamista ja sen kestäessä ja sen jälkeenkin, kun prosessi on nyt sitten siellä päätöstä odottamassa, niin ollaan puhuttu siitä, että jos jollain on mitä tahansa kysyttävää tai puhuttavaa, niin me ollaan porukalla tehty sitä, me ollaan kahden kesken, me ollaan pienemmissä ryhmissä, me ollaan koko firma yhdessä, mutta
onneksi nyt tilanne on se, että työt jatkuu ihan normaalisti kaikille ihmisille, niin mullakin. Mä oon eilen illalla ollut vielä 7:30 aikaa hyväksyttämässä ostotarjousta ja tänä aamuna hakemassa ihan uutta taloa myyntiin. Tämä normaali työ jatkuu, niin sen takia se olisikin ihan hirveetä, että tuommoinen oikeudenkäynti, joka koskee mun edellistä työnantajaa, että se oikeasti vaikuttaisi mun tämän päivän yrityksen pyörittämiseen. Mitä tekemistä sillä edes on sen kanssa? Ja vielä enemmän, mitä tekemistä sillä on mun 27 työntekijän tekemisen kanssa, mitä mun edellisen työsuhteen aikana on tapahtunut? Niin se on hirveetä, mutta kun se tuodaan mediaan ja se tuodaan sillä tavalla väärällä tavalla, että se tuodaan semmoisena ajanvietteenä, että jollain on niin kuin nyt asiat huonolla mallilla, että märehditään sillä ja ruokitaan sillä nyt sitten taas muutama päivä ihmisten mukatiedon nälkää ja sitä vahingoniloisuuden nälkää, että jos joku olisi voinut onnistuakin, niin ehkä tuolla nyt saadaan pois tämä onnistumisen mahdollisuus, että saapas nyt sitä. Aina on niitä, jotka on sitä mieltä, että saapas sitä, mitä tilas. Mitä mä oon tilannut? Mä olen koko mun kiinteistövälitysuran aikana ollut se, joka on ruokkinut joka ikistä yksikköä, missä mä oon ollut töissä. Mä oon ollut aina se, joka on tehnyt enemmän töitä kuin muut. Mun rakas, rakas, rakas ystävä, mun suunnattoman tärkeä ihminen, joka on kulkenut mun mukana 12 vuotta mun kaikilla työnantajilla ja nyt sitten vielä mun omassa yrityksessä, niin hänellä olisi enää pari vuotta eläkkeelle siirtymiseen aikaan, niin hän on vakavasti nyt sairastunut ja hän on ihminen, joka on seurannut tämän mun uran tosi läheltä ja hän sanoo aina, jos joku rupeaa jollain tavalla kateellisesti niin kuin puhumaan musta, että mä saan jotain helposti tai miksi tollon tai mihin ikinä. Mun kaikki entiset työnantajat, missä hänkin on ollut mukana ja tämä mun oma yritys nyt, niin aina sama juttu, jos joku on jollain tavalla epäillyt, että mulle tulisi joku jotenkin helpommin, niin hän on aina sanonut sen, koska hän tietää, että mä oon aina tehnyt enemmän töitä kuin muut. No se, mitä elämässä tapahtuu tulevien kuukausien aikana, niin se on niin kuin luojan hallussa. Sitä ei voi tietenkään tietää. Mutta onhan sun elämässä paljon muutakin kuin pelkkää taistelua ja duunia. Sulla on ilmeisen ihana aviomies ja perhe. Niin kerro vähän, että miten te olette tavannut sun miehen kanssa aikoinaan, Kimmon kanssa. Me tavattiin mun miehen kanssa silleen, että hän näki mut niinku sattumalta. Tai itse asiassa mä aina haluan itselleni silleen kullata vähän sitä glitteriä pikkusen päälle. Mutta siis hän näki mun auton. Ja hän katsoi, että vau, mikä auto. Ja sitten se otti rekkarin ylös, koska se näki sitten kuitenkin, että mäkin kävelin sinne autoon. Ja sitten se niinku alkoi kiinnostaa, että se otti rekkarin ylös ja muutaman päivän mietti, että uskaltaisiko olla yhteydessä. Ja sitten oli. Ja laittoi viestin, että olitko siellä ja siellä silloin ja silloin. Ja sitten normaalisti mähän sain, kun mun naama oli ollut kuitenkin jo pitkään kaikissa lehdissä, paikallislehdissä tietysti siellä, missä mä myin asuntoja ja mähän myin niitä paljon, niin mä sain aika paljon erilaisia yhteydenottoja myös miespuolisilta. Ja tuli just sellaisia, että sulla oli ihana hymy tai jotain muuta, tai olipas makeat vanteet sun autossa. Mun auto on jo muuten aina vähän katsottu. Ja mä aina vastasin vaan, että joo, ja toivottavasti sullakin hymy irtoo, ja toivottavasti sunkin autossa on ihan ok vanteet. Se oli aina semmoinen, ja se oli siinä. Cut, poikki, that's it. Mutta jostain syystä tällä kertaa, kun tämä viesti tuli, niin mä kysyin, että kuka, mitä, missä? Mä en tiedä miksi. Ehkä kohtaloa, ehkä jotain sellaista. Mutta yleensä mä vastasin aina vaan, että joo joo ja hyvää jatkoa ja kivaa syksyä ja hauskaa vappua tai ihan mitä vaan. Nyt mä kuitenkin kysyin siihen viestiin, että juu, kuka, mitä, missä. Niin sitten se oli hyvä. Siihen ei mennyt kauaa, kun se viesti tuli takaisin. Joku varmaan 15-20 minsaa, mutta siis mä tiedän, että sitä on mietitty. Ja se mietti kauhean kauan varmaan, että mitä se vastaa, koska se vastasi, että minä olin se 2-metrinen siellä ja siellä silloin ja silloin, että näitkö mut. Ja nyt tietysti, kun tänä päivänä on helppo sanoa, että se mun oma 2-metrinen, että mä tunnen sen niin kuin tosi hyvin, niin se oli hauskaa, kun
Mä tiedän siitä, että se laittoi heti kaikki panokset pöytään siinä toisessa tekstarissa, ettei vaan jää. Koska se mahdollisuus, että mä en vastaa mitään, oli iso. Sitten kun mä vastasin, niin sitten se hetken miettii, että millä se iskee sen, niin se kokeili tollasella. Ja onhan se semmoinen maskuliininen asia, jos mies on kaksimetrinen ja jos et sä ole koskaan nähnyt sitä. Mä en oikeasti nimittäin nähnyt. Niin hän kertoi sen sillä tavalla hienosti ja sai mut jotenkin kiinnostumaan. Ja siitä se tekstiviestittely sitten alkoi. Ja se oli aika villiäkin. Siinä meni vissiin semmoinen reilu 50 tekstiviestiä, kun sitten päätettiin ottaa puhelin käteen. Eli teillä on ollut tämmöinen kuin viestittelysuhde. Kyllä, aluksi. Joo. No, oliko ensimmäiset treffit sitten se, milloin tuli se, että okei, tämä on tässä. Minä tiedän, mitä tuleman pitää. Siis mä oon niin helpponakki. Kyllä oli. Eka treffit. Mä jäin yöksi heti. Siis mä inhoittaa sen jälkeenpäinkin, että mä olin niin helppo. No mikä siinä, että jos se tuntui hyvältä ja oikealta, niin mitäs, niin, mikä niin, siinä? Niin, joo. Nyt kun te olette ollut jo useamman vuoden naimisissa ja teillä on myöskin yhteinen lapsi, niin koet sä, että sun elämä on tällä hetkellä niin kuin hyvässä tasapainossa? Mun elämä on hyvässä tasapainossa, mutta sitä horjuttaa niin kuin liikaa ulkopuoliset tekijät. Ja sen takia mä oonkin ajatellut, että ikinä ei saa olla liian itsevarma eikä liian varma ylipäätänsä. Ja semmoinen nöyryys, kunnioitus ja arvostus, semmoisia häviäviä piirteitä ihmisessä, niin ne on mun elämään palannut todella rajuna ja merkittävänä. Ja en minä ole nöyrtynyt, vaan minä olen nöyrä. En mä ole niin kuin millään tavalla muuttunut muuta kuin varmemmaksi siitä, että mä tiedän, että pitää olla kiitollinen. Mä työskentelen edelleen ihan hirveästi asioiden eteen, mutta jos mä onnistun, niin mä oon entistä kiitollisempi, koska se ei ole itsestäänselvä. Mä tiedän oman puolisoni työn kautta, että miten paljon aikaa kiinteistövälitysbisnes vie. Ja säkin oot ihan helvetin kiireinen. Niin millä tavalla sitä pystyy, sitä romantiikkaa kotona pitämään yllä, koska aikataulut on niin järkyttävät ajoittain? Niin, mä en tiedä. Voisiko joku vinkkejä antaa? Mun sähköposti on kaisa.liski@kaisaliski.fi. Että kyllähän siinä varmaan voisi kuunnella jo ulkopuolisiakin ohjeita, että miten se romantiikka kotiin löytyy, kun on 16-tuntista työpäivää ja pieni lapsi, mutta joo. Mutta onko teillä mitään semmoisia, että vaikka sovitte, että edes kerran kuussa järkkäätte semmoisen, että te menette kahdestaan viettämään aikaa yhdessä, vaikka illalliselle tai jotain, että te saatte viettää myöskin yhdessä aikaa? Ei me keretä kyllä oikeasti käydä missään. Voisikohan Seiskalt kysyä, voisiko ne lähettää meidät johonkin Naantalin kylpylään? Viikonlopuksi niin. Rentoutumaan. Niin. Voisin tähän vielä loppuun kysyä sulta semmoisen, mitä mä kysyn kaikilta vierailta. Mistä sä oot tällä hetkellä kaikista kiitollisin? Mä oon kiitollinen mun terveydestä ja siitä, että mun lapset on terveitä ja mun mies on suhtkoht terve. Se on se, mikä mut saa kiitolliseksi. Kiitos Kaisa Liski, kun suostuit sukeltamaan pinnan alle mun kanssa ja kertomaan sun elämästä ja tietynlaisesta selviytymistarinasta. Mäkin opin susta ihan hirveästi uutta tämän keskustelun aikana ja mä toivotan sulle kovasti tsemppiä koko loppuvuoteen ja kaikkea tulevaa. Kiitos Antero, sitä samaa sulle.